Ootko jarrulla? No niin, tähän hanaa. No, alle. 10 kilowattia ehkä tuossa. Tai 10,5. No kyllä siinä valoa palluu. Palla. Ja on tulossa uusi. Se meni siinä kitteen miitissä vähän täpä. No, miltäkä tuntui? Eikö vaihtokauppaa tekemään? Niin. Voiko tuota pääksä vaikka vaihtokin? Et oo vieläkään mun on torengassa valossa. Mitä? Torengassa. Ai, en jaksa.